Mikähän siinäkin on, että kaikkien mielestä se oma rotu on sit niinku ainoa oikea. Sitten ruvetaan sen varjolla haukkuun toisten rotuja. Mikä se sunkin rotus on? Muijas on ottanut Airiksen. Eihän niitä ransuja voi edes pampulla lyödä. Are you serious with your Iris? Kyllähän nyt Airiksilla on tehty MM:ssä yli 90 puruja useinkin. Ja loistavilla puruotteilla. Toista se on joku riise, niin kuin otekään kuin ompelukone. Eikö se föönää niiden partakarvat nykyään, että niiden huonot otteet ei näkyisi? Ja kyllähän osaava veskari niille otteet tekee. Ja näkehän niitä kisoissa jatkuvasti ihan siellä kärkikahinoissa. Ja kyllähän Riisenin energialla tehdään oikeasti näyttäviä pitkiä liikkeitä. Mutta mitäs nämä tukkajukat sitten? Just näin! Riadilla on niin paljon tukkaa, että eihän ne löydä edes piilolle. Ja puviiret ei tiedä, että kummalla päällä ne puree. Ja nyt kun ranskiksi päästiin, niin ei pidä unohtaa paskerivinossa mieluummin patonkia kuin hihaa purevia peusseja. Karvoista 5, nämä on kaikki vietikkejä ja temperamenttisia koiria. Sitä paitsi Ellin 2 MM-kultaa, niin ei kaipaa mitään selittelyä. Onhan noin ranskattarat, niin onhan nyt johonkin rotikkaan verrattuna, niin nämä on ihan ferrareisia. Kun rotikka kiertää piiloon, niin siinä voi tuomari käydä vaikka kahvi. Se on pojat sillä lailla, että paino on voimaa ja ylipaino on ylivoimaa. Sitä mä oon kuule aina ihmetellyt, että miten nuo iso ja paksupän koira voi olla nuo epävarma. Kun rotikka vastustaa, niin siinä kuule jalat käy, mutta ei maisema vaihu. Ja meidän jässikät saa sentään kentältä pois. Toistako Dobermannit, joita joutuu pyydystelemään haulikoitten tai haavien kanssa? No hihaa ei ainakaan voi käyttää dopperin kalastelussa. Eihän ne muista pitkän liikkeellä purraa. Sitten kun muistaa purra, pysyy varmasti kiinni sellaisella otteella, ettei mikään muu rotu siihen pysty. Moppaa pystykorvat mennen tulle ja palatessa. Vai niinku vinkuvat ja poikittavat lotkot. Häh? Sä jätkä puhut satana maailman parissa palveluskoirasta, häh? Kyllä mä sanon, että kun saksavammekoro tulee tähän hihaan, niin se on niinku siinä. Esimerkiksi joku bokseri, niin ei se välttämättä saisi paossa maalimiestä kiinni. Eihän semmosella lyttänenällä pysty mitenkään jäljestämään. Ja hallintakin on niin hankalaa, että ohjaajalla pitää olla masokistin vika, että jaksaa hinkata sen kuntoon. Se on kuule kateellisten panettelua. Bokserit tulee kentälle raamit kaulassa ja niillä on voimaa. Ja kyllähän on ihan eri maata kuin hermoheikot holskut. Ne puree maalimiestä ihan samalla kuin naapurin mummo. Se Holskun kuormankesto, se on kuin Jeesus. Kaikki siitä puhuu, mutta kukaan ei ole nähnyt. No jos nopeus, energisyys ja täysillä tekeminen ei ole hyviä ominaisuuksia, niin mitkä sitten? Eikä noin kusenkeltaiset saalisliidot ole yhtään sen parempi. Nyt Kyllä kuule. minun mielestä Belgian paimenkarut semmoisia kimittäjiä tuolla piilolla, että korvatulpat pitäisi niille maalimille hommat. Se on muuten justiinsa näin. Eikö näin oo? Nyt hiljaa! Tää et olla jauhamisella selviä tää asia. Mä voisin kehuttele pelkkaria 3 päivää putkeen. Nyt lähdetään kentälle selvittää tää juttu. Ei,